Siinä uusi. Siinä on vanha. Tämä uusi pitää pahempaa ääntä. Niin. Joo. Joo. Sinne menee. Vai menee? Missä se on se sun lamppu, millä voi näyttää? Tuossa valoa kohti. Katsotaan, siellä tapahtuu. Se putos. Ei. Täällä kuvataan video samalla. Täällä kuvataan video samalla. Kuinka vaihdat Mitsubishi Spacevagonin latuun. How to replace alternator. Into the Mitsubishi. Chariot on vankkuri. Spaceship. Niin. Miks? Niin, se ei varmasti toimi, niin sitä pitää sitten lyödä. Niin. Mä olisin voinut kiilottaa ne liittymät. Niin. Mä voin laittaa nää hitsauskaapelit. Tämä äsken hitsaa. Juu. Sitä. Näytä valo. Videoit kuvannu. Ahi. No, pitäisikö mun ottaa sitten? Niin. Tossa on tommonen, kato, lisämutteri. Ei haittaa. Nyt. Muista toi toinenkin. Joo. Katos nyt läheltä. Ei. Jumalauta. Musta tuntuu, että se on nalli palannut. Katos tätä. Toi oli tossa, niin... Kannattaa laittaa se melkein sinne alle. Tätä on havan. Erittäin niin sanottu siellä. Näin. Hiltojen seremoniamestari ja hits. No vielä kuvata. Nyt. Musta sen startin kanssa joskus hitsit. Kuinka saatanan kireellä? Sopivasti. Ei mitään. Ei mitään. Vielä. Tää maita se sinne kisko. Onko se turhaa vai eikö se ole? Mitä saa? Tosta saa hyvää hidastelua.
boom, drop, chip, chip, drop, boom, boom, boom. Nyt se on kiristetty. Ehkä. Siellä se on saatana nyt. Ja siinä se vika oli. Ehkä. Kyllä on makeen näkön. Rest in peace, hyvin kestit 2 vuotta. Yksimielisesti siihen päätökseen, että toinen laturi lähtee lataan taka-akkuja, eikä niitä linkata niin kuin Paroni ehdotti. Syystä, että se ei kerkiä. Se virta ei kerkiä. Ei. Niin kuin meidän opettaja sanoi, että pikkuvillet juokset sähköstä. Pikkuvillet ei kerkiä. Se toinen laturi tulee tonne. Sinne se tulee. Onkohan siellä öljyä? Ei. Nalli. Nalle. Mut kato, jos on tällainen nalli, niin... Se on palannut. Mut 300. Ei uskois. Ehkä se hullu meidän laittaa se käyntiin. Joo. Ainakin se käy. 12,8. Aika hyvä uudeksi laturiksi. Nyt on virtaa kuule. Oh. Mitä? Nyt on virta. Ensi vuonna on virtaa tarjolla, niin. Oh. Joo. Elipä. Tulee. Tai siis nyt tuli jo Mitsun vakio 90 amperinen. Ja Mersun 100 amperinen tulee tonne, kun mulla ei ole ilmastointia tässä vekoottimessa. Tulee sen tilalle. Se on sitten plan.